No niin, huomenta. Taas mennään mutkasta tietä näkymättömiin. Eli pongattiin yksi tapahtuma tuossa Vammalassa, niin siellä on vanhoja auton osia myynnissä vuosilta 1930-2000. Ja se paikka on auki ainoastaan 2 kertaa tänä vuonna. Mennään kattoon. Se voi olla mielenkiintoinen paikka. Siellä on 7,5 neliötä hallitilaa, missä on sitä tavaraa. Niin mennään pöyhiin vähän, katteleen auton osia. Terve. Siinä on parempaa pilsteiniä. Renault, kato, siinä on Viva. Vivan takaiskari. Escorttia. Ducato 81. Land Rover 70 taka. Se on oikein Monroe. Voi herregud. Täällä on tavaraa aivan sairaasti. Siinä on jotain öljykelloja, jarruvalokatkaisija, lämpömittariherättimet, elinpaineanturi. Voi hyvä tavata. Sen kaksi. Näitä hammastangon osia. Niveliä. Siinä on puslia. Siinä on sitten mittareita, vähän vanhempaa. Katsotaan. No tossa mun mielestä toi on vanha Mersun mittari. Olisiko peräti Ministä? Siinä on jarruosia, noita lämpärin osia. Korkea, jäähdettimen korkea. Mitäs täällä on? Täällä on bensapumppuja. Ennen vanhaan oli toi kuppi tossa, suoratin kuppi. Jos sinne tuli vettä, niin se putsattiin sieltä. Sitten on moottoripyörän osia. Siinä on varmaan väristä päätellen, niin olisiko Jaava. Jaavan etulokasuoja. En tiedä. Siinä on tunturin runko. Sitten on starttimoottoreita, latureita.
Metsässä on Mossen. On se ovi. Siinä on Mossen joku korjauspelti. Eikö se on takalokasuja varmaan. Peltiosia on vähän. Sitten on jäähdyttäjät, puhaltimet. Sitten on jarruosaa. Katsoitko se jostain vanhasta autosta? No siinä on toi on Peugeot 403, olisikohan semmonen. Mun mielestäni toi on Peugeot takavalo. Sitten on vanhoja kansia. Siinä on ainakin kuplan kansi toi. Tossa on toinen. Noita mä en tiedäkään mitä noi on. Kansipahveja on sitten pikkusen 20 kappale. Ja sitten on tää venttiilikovan tiivisteitä on jonkin verran. Aivan älyttömästi tavaraa. Jarruosaa. Siinä on aika homma, kun ne on tänne laittanut kaikki on kyllä hienossa järjestyksessä täällä. Sitten on alumiinivanteita tuo. Niin on vähän uudempaa sorttia ja siellä on kaiken näköistä. Ja takavaloja. Tutun näköisiä on kyllä, mutta ei nyt saa päähän mistä ne vois olla. Nyt. Olisiko peräti Lada? Vanhoja vilkkusiipiä. Ilmansuodattimia. Mosse 407. Forti Hilmanni. Omega Hilmanni Minksi. Vauxhalli Bedford. Sitten on ihan tuoreempaa siinä Calibra, Vectra, Vauxhall Velox. Saappi. Onko tää Vanaja? Onko tää se, mikä oli muun muassa Tampereen VPK:lla paloautona, koska isä ajoi mun mielestä tuommoista Vanajaa? Joo, kyllä. Siinä on onko se nyt öljy vai ilmansuodatin? En tiedä mikä se on. Siis se on, joo. Joku suodatin se on. Se voi olla kyllä joku öljykylpy suodatin. Sitten siinä on Renault 5 takavalo. Tää on Mossesta, 407 muistaakseni. Siinä on Datsuni 120Y mun mielestä, korjakkaa jos on väärässä. Volvo
240-sarjan valo. Olisiko? Siinä on noita tuuliohjaimia. Ne on niitä oli 80-luvulla. Myytiin aika paljon. Mäkin niitä Polarissa myin silloin. Joo. Ne on niin kutsuttuja tupakkamuoveja. Semmosiahan ne on ja tietysti joikin autoihin vielä nykyäänkin saa, mutta tämmösiä ei enää löydä mistään. Niin, joo. Siinä on polkupyörän lasten istuin. Se tulee ihan takaritsiin tulee kiinni noista vaan. Aika tukeva, mutta ei ole mitään noita Turvavöitä. Täytyy jostain henskeleistä laittaa lapsikin. Latureita ja startteja. 20 kappale. Nonni. On jos jonkin näköistä. Rääpeli on innoissa. No siis ihan mielenkiintoista, vaikka ei ole mun mielenkiinnon kohde mitenkään nuo autot, mutta siis on kiva nähdä vanhaa tavaraa. Ja se, että hienosti järjestyksessä kaikkia. Siellä on laput niissä, mikä on mikin, ja vähän on pistetty samaa osaa samoille paikoille, ja sillä on siistiä touhua, mutta 2 kertaa vuodessa vaan auki, että mikähän tää juttu, niin selvitetään vähän sitä. Selvisikö sulle mitään? Joo, tää on ihan tässä on korjaamoa ja autokorjaamoa, maalaamoa ollut ja ne on sitä kautta tullut ja tietysti ostettukin varaosa. Mutta kauan kun on toiminut, niin on tulee osaa silloin tietysti, niin ettei tässä mitään sen ihmeellisempää, mutta pitkältä ajalta korjaamotoimintaa ollut, niin sen takia että Onnea sille, joka tämän perii. Mutta mun mielestä tässä voisi olla niin kuin markkinaa sillä lailla, että jos no siinä olisi hirveä työ pistää ne tonne nettiin kaikkia, siis varmaan ympäri Eurooppaa, että vanhempaa tavaraa niin voisi olla kiinnostusta maailmallakin. En tiedä. Kato mikä söpö. Onko toi Kadetti? Opel Kadetti. Oi, kato kuinka pieniä noi vanhat autot on verrattuna uusiin. Ihana. No niin, taas on yksi kohde käyty ja ihan mielenkiintoinen paikka oli sillain. Tää video oli tässä. Peukuta ja ota kanava haltuun. Nähdään taas. Moikka!